maailmanmatkaajat, seurassanne jälleen Folke West Porin historia parhaita paloja etsimässä. No, mikä se on se Porin historian kaikkein paras pala? Vellu Ketola. Ehdottomasti Vellu Ketola. Hän on ruista ranteissa. Vellu Ketola. Ei vaan, kyllä se tällä kertaa on Krista Kiuru. Mulle tulee kyllä mieleen Jatsit ja Vellu Ketola, mutta enpä sanokaan niitä, vaan mä sanon, että porilainen ruisleipä ja tietenkin Rakastajateatteri. Näin. Eli leipää ja sirkushuveja. Folke kiittää ja kuittaa ensi kerralla taas lisää parhaita paloja täältä Pohjola-villistä lännestä Porista. Krista Kiuru. Vellu Ketola. Krista Kiuru. Vellu Ketola. Eiköhän panna riita puoliksi ja sanotaan yhteen ääneet porilainen ruisleipä ja Rakastajateatteri. Joo. Joo.